Moi kaikki! Tänään mä aion tehdä aamupalan teidän kanssa. Te voitte myös tehdä tällaisia samanlaisia juttuja, mitä mä teen. Mä en syytä teitä matkimisesta tai mistään, mistä mä muutenkaan tiedän. Syöttekö te joskus sama aamupalan kuin mä. Mut kuitenkin, go to kitchen. Eli se oli sanonut, kun mennään keittiöön. Mun likaiseen keittiöön. No niin. Ja nyt mä katson täältä, mitä me voitais ottaa edes. Yäk! Mutta ensiksi siivotaan pöytä. Tai no mä siivoon, teidän ei tarvitse siivota. Otetaan täältä nätti. Kastelen sen. Mulla on aina likainen keittiö. Sitten avataan jääkaappi, joka on ollut pitkään auki. Mä en tiedä, mitä mä voisin syödä. No, ihan ekana. Otetaan näkkileipä. Pistetään pöydälle. Sitten otetaan voi, Loora taikka joku käy. Sitten otetaan salaattia. Ja aivan maun vuoksi ja sähkiytymisen vuoksi valukas. Ja vielä. Ja etteivät nämä kaikki jääkaappiin kuuluvat suolat, otetaan jäätä. Näistä aletaan koottamaan aamupala. Tietenkin paletsi. Sitten istumaan. Sit down, please. Kuvataan meillä noihin ruokiin. Pöytä on nyt tyhjä ja puhdas. Otetaan aines. Ensin leipä ja voi. Otetaan voita. Voidellaan leipä. Mä en oikein tiedä. Mä en siis oikein tiedä, miksi mä kuvaan mun aamupalaa. Jatketaan. Sitten kun leipä on voideltu, otetaan jää. Pistetään voi sen jään päälle, ettei se sula. Nyt mulla on tässä leipä. Sitten sen päälle voitte laittaa nämä. Niin kuin näin. Mut mä en laita. Mä en halua. Ja sitten otetaan tämä vanukas tähän viereen. Naapuri.
siellä ei ole meitä. Tule muita. Mä epäilen sitä muka tänne haluisin. Sitten mulla tulee noin. Jotain. Oh, like baby, baby, baby. Ihan pirkka. Me leikataan siis nyt lihapiirakka. Voidaan pistää nämä pois. Nämä saa silleen roskiin vaan, jos niitä ei syö. Kato, kun mun äiti ei ota kupolia, jos mä heitän tervettä ruokaa roskiin. Ja otan päälle roskaruokaa. Tätäkään mä en jaksa syödä. Ja tää takas pakastimeen. Mä kokeilin mulle aamupala, jota mä en syö. Syötkö nyt lihapiirakkaa? En jaksa. Onks toi vaan naisten ongelma? Se koko aamupala, jota se ei syö. Tästä se on vaan mun ongelma. Hetki. Joo, teitä varmasti kiinnostaa ihan hirveänä paljon mä painan. Mä painan paljon periaatteessa. Mä painan noin 37,5. Aak! Ai niin, munhan piti tehdä yksi juttu vielä. Onkohan me myöhässä lääkärissä? Hetki. Sillä aikaa te saatte jutella minun täydellisen unelmani. Ihanalle pikku Simitille. Mun oli pakko siis ottaa toi lelukissa, kun toi mun oma kissa ei pystynyt tulemaan. Oi pii! Parempi lopettaa. Mä oon 1 minuutin myöhässä mun tarkastuksesta. Muistakaa, älkää kootko aamupalaa, jos teille todella ei ole nälkä. Moi moi!